Tervetuloa Ahveniselle, eli siis vesistön nimi on Ahveninen, laajemmalti Pielinen. Täällä on vielä useita rantatonttikohteita tarjolla. Pääasiassa luonnonhiekkapohjaisia, järeetä mäntyä löytyy tossakin mun takana. Mut mä oon just saapunut yhelle ehkä tähän asti mielenkiintoisimmista rantatonttikohteista. Nimittäin tää on puoliksi beachiä. Tossa mun takana, mihin mä jätin auton, on tommosta tasasta männikköä. Siellä kasvaa jopa vähän suopursua. Hyvä kombinaatio. Tänne oli suht helppoa tulla. Lähistöllä menee päällystetty maantie. Ahvenisella on hyvät puitteet ympärivuotiseen lomailuun ja jopa vakituiseen asumiseen, koska täällä on tarjolla kaikki oikeastaan kunnallistekniikan palvelut. Vesi, sähkö, viemäri ja laajakaista. Mut tsekatkaa tätä beachia. Tää on niin makeen näköinen, että mä pistän tänne leirin pystyyn. Monet on ihmetellyt sitä, että miten mä oikein asun täällä tien päällä, niin useimmiten mun leiri näyttää tällaiselta. Se on ihan passeli. Näköalat on hyvät. Ilma on raikasta. Hyttysiä riittää. Yeah.